kertoo Jonteeren alkuvuoden historiasta ja vähän voi kertoa sitä tuossa tapahtunut. Ole hyvä! No niin, Jamppa pääsee pikkuhiljaa työn syrjään kiinni. Scorpionissa kannattaa nyt ensimmäisenä varmaan kiinnittää huomiota tuohon koneen vakauteen. Tietysti näkyvyyttä voi miettiä tuolta, kun kuski istuu kopissa. Siinä ei ole nosturia edessä mihinkään suuntaan. Moottoriääni on kans semmonen juttu, mikä monesti on kiinnittänyt huomioon. Se on tosi nätti ääninen, käy hyvin tasaisesti, ei kuormitu tuo Mersun moottori. Siinä on ihan uuden sukupolven, tosiaan Mersun moottori, niin kuin meidän muissakin malleissa, mutta se Scorpionissa on Euromot 4 S-päästöluokan moottori. Se on tosiaan täysin uutta moottorisukupolvea. Neliventtiilitekniikka, yhteispaineruiskutus, 2 kannen yläpuolista nokka-akselia ja niin päin pois. Tilavuutta 7,7 litraa, eli iso, tehokas, vääntävä dieselmoottori. Hydrauliikkana tässä perus Scorpionissa on yksipiirinen järjestelmä, eli yksi 210 kuutioinen iso hydraulipumppu syöttää öljyä. Sitten on saatavana vaihtoehtoisesti myöskin Scorpion King, joka on 2-piirihydrauliikalla oleva versio. Eli siinä on tuo Ergosta tutut pumput, 145-kuutioinen nosturin pumppu ja 190 harvesteripään pumppu. Pumppujakovaihe on pikkusen nopeampi viritteinen kuin Ergossa, eli saadaan vielä enemmän öljyä samoilla moottorin kierroksilla. Silloin voima riittää varmasti jokaiselle työmaalle. Se Kingi on saatavana myöskin H7 harvesteri päällä, silloin nosturin ulottuma on 10 metriä. Tässä Scorpionissa on nyt se H5 koura, eli pienimmän pääharvesteripää. Siihen vaihtoehtona on vielä sitten H6. Ja niillä kummallakin tuo puomiulottuma on 11 metriä, eli harvennuksella saadaan uraväli kyllä heittämällä riittävästi. Nostovoimaa, kääntövoimaa on tuossa C50 nosturissa erittäin paljon. 57 kilonewtonmetriä kääntöä ja pitkästi yli 250 kilonewtonia nostovoimaa. Eli todella paljon voimaa tuossa nosturissa takana. Kamppa-asiakas kävi pyytämässä tarjoaa. Ylipäätään tuo palaute Scorpionista sitä testanneiden kuljettajien toimesta on ollut todella positiivista. Ehkä semmoinen mukavin mieleenpainuvi on itselle ollut, kun eräs kuljettaja totesi, että siitä on onnistuttu poistamaan oikeastaan kaikki semmoiset merkittävät kuljettajaa häiritsevät tai väsyttävät tekijät. Eli hän sanoi, että sillä pystyy ajamaan sen koko päivän väsymättä, rasittumatta, häiriintymättä. Eli työnteko on hyvin semmoista sujuvaa, joutuisaa ja tietysti mukavaa ja pitemmänkin päälle jaksaa sitten töihin aina lähteä ja pysyä tuottavana kuin kuljettaja. Kuljettaja on kuitenkin se tärkein komponentti, olipa kone minkä näköinen tahansa, niin se kuski ne pöllit sieltä puottelee. Niin kuin nähdään, niin Scorpionikin on 8-pyöräinen harvesteri. Ja syy siihen oikeastaan se, että kysyntä noille 8-pyöräisille harvestereille on viimeiset vuodet ollut erittäin suurta myöskin kotimaassa. Eli suurin osa harvestereista menee nykyään 8-pyöräisenä, mitä Ponssella valmistetaan. Siinä tulee paljon etuja, siinä on alhainen pintapaine, jos pehmeillä mailla toimitaan. Siinä on vakaus, vetokyky, jos ollaan rinteessä tai muuten hankalissa paikoissa. Ja miinuspuolia taas ei sitten juuri ole, että jos pikkusen on kankeampi kääntymään, niin yleensä sieltä 8-pyöräinen ajokone tulee kuitenkin perässä, joka mielellään ajelisi samoja uria pitkin kuin tuo harvesteri. Jumalauta rupeaa tommoset jäänyt kuitenkin. Se on tietysti toinen kautta. No sille menee vähän isompaa puusta pöllinä kasalle.
tuommoisen uuden konemallin suunnittelu ja ratojen valmistus ja testaus, se on tietysti useampien vuosien projekti ja Scorpionissakin oli alkuvaiheessa vielä mukana meidän Ponssen perustaja, suurin omistaja silloin, Tigreni Einari. Einarilla oli hyvin jämerät ohjeet ja kommentit tuohon koneen suunnitteluun, että pitää tehdä maailman paras mehtäkone, että jos joudutaan kompromisseja tai kopioita tekemään, niin sitten jätetään se tekemättä kokonaan. Eli haetaan niin tunnettuihin ongelmiin, puutteisiin ratkaisut ja parhaat mahdolliset ratkaisut, ja sitten tehdään sen mukainen kone. Ei se paljon semmoisen loihin katsotaan, että oli ison kuulekin paljon. Sen verran tehokas kone, että parikin puuta maatuu yhdellä kertaa sillä tavalla. Mennään ilkeä. Tuolla on sitten tuolla telkkarissa pyörii pari videonpätkää. Siinä on toinen, joka kertoo tuosta Scorpionin huolettavuudesta ja ylläpidosta. Ja sitten toinen vähän pidempi pätkä, missä esitellään vielä tarkemmin noita tekniikoita, tuota ohjaamon levellointia, vakautusjärjestelmää, koneen rakennetta ja muuta. Kannattaa käydä sielläkin tutustumassa. Mutta jos tuo jamppa nyt